Hola! No se mullakin ajaa auto, men takana auto, ei jahata tätä jos ei jahan kahden tulee väliin. Joo, ei voi jahata vaan jahata. Hola! Jahataan sitä toista nyt kun se ei jahtaa. Jahta, vittu autosta. Joo, mä oon täältä jo tiesi, että ne tulee tänne. Niin kun ei ampuu meitä. Ei ammu mei. Vasemmalla, vasemmalla. Tuolla juoksi. Mik? Jää. Joo, niin vittu tähän. Joo, jaa! Vitu autis tulee nyt auttamaan! Vittu sä oot tammunen! Mä kostin sille mihin, riittäkö?